Jeesus puhdisti temppelin vajaa viikko ennen kuolemaansa. Jeesus puhdisti temppelin jo varhain uransa alussa 3 vuotta aiemmin. Tämä on ristiriita. Matteus, Markus ja Luukas sijoittaa temppelivälikohtauksen Jeesuksen viimeiseen viikkoon, ja tätä kuvausta pidetään yleensä historiallisesti aidompana. Mutta toisaalta he ei kerro aikuisen Jeesuksen muista matkoista Jerusalemiin, ainoastaan viimeisestä pääsiäisestä. Niinpä ainut ajankohta, johon he voi sijoittaa johdonmukaisesti näin tärkeän tapahtuman, on palmusunnuntai, vaikka Jeesus olisikin oikeasti melskannut temppelissä jo 3 vuotta aiemmin, niin kuin Johannes kertoo. Tällainen todellisten tapahtumien järjestäminen aiheen mukaan ei olisi antiikin historiankirjoituksen mittapuulla vääristelyä tai historiallinen virhe. On itse asiassa todennäköistä, että Jeesus puhdisti temppelin vähintään uransa alussa. Sellainen tempaus selittäisi, minkä takia Jerusalemista tuli väkeä Galileaan asti ottamaan selvää Jeesuksen puuhista ja piti häntä epäilyttävänä, vaikka hän teki hyvää ja paransi ihmisiä. Se selittäisi myös, millä perusteella ylipappi arveli saavansa Jeesuksen helposti hengiltä, ja myös oikeudenkäynnin todistajien vääristyneet muistikuvat siitä, mitä hän oli aikoinaan sanonut. Niitä kun ei löydy Matteukselta, Markukselta tai Luukkaalta lainkaan. Mutta Jeesus saattoi mainiosti mennä temppeliin sotkemaan kuviot vielä toisenkin kerran. Edellisellä kerralla hän puhdisti sen kaupustelusta, mutta jälkimmäisellä hän tuomitsi temppelin, koska siitä oli tullut rosvojen eli väkivaltaisten vallankumouksellisten kansallinen symboli. Ja tämä myöhempi välikohtaus oli ylipapeille viimeinen loukkaus ja ratkaiseva peruste Jeesuksen tuomioon.